MTK-järjestön juuret ovat maassa ja metsässä, talonpoikaisessa elämäntavassa ja maailmankuvassa. Maanomistaja ja yrittäjä hoitaa tilansa niin, että se siirtyy seuraavalle sukupolvelle paremmassa kunnossa, kun hän on sen itse aikanaan saanut. Maaseutu ja maaseudun elinkeinot ovat ohittamaton osa Suomen tulevaisuutta. Suomen turva on uusiutuvissa luonnonvaroissa, maan ja metsän kestävässä hyödyntämisessä. Ruoka ja lämpö, omavaraisuus ja huoltovarmuus sekä kasvavat elinkeinot vaativat tekoja ja tekijöitä. Se, kuka omistaa isänmaan, on myös turvallisuuspoliittinen kysymys. MTK on monenlaisten maaseutuyrittäjien edunvalvoja ja etujen yhdistäjä. Meidän pitää järjestönä olla siellä, missä vaikutetaan ja päätetään maa- ja metsätalouden ratkaisuista. Maaseudulla tehdylle työlle pitää antaa sen ansaitseva arvo. Globaali kauppapolitiikka, markkinahäiriöt, ympäristöpolitiikka ja EU:n yhteisen maatalouspolitiikan muutokset heijastuvat pelloille, tiloille ja metsiin. Meidän tulee vahvistaa verkostoitumista ja vaikuttamista systemaattisesti kaikilla tasoilla alueellisista toimijoista EU:n päätöksentekoon. Meidän Suomemme on kestävän maa- ja metsätalouden sekä vastuullisen tuotantotavan eurooppalainen edelläkävijä ja suunnannäyttäjä. Ruokaturva, omavaraisuus, huoltovarmuus ja biokiertotalous vaativat toteutuakseen taloudellisesti kannattavaa maa- ja metsätaloutta. Hajautettu energiantuotanto, biopohjaiset polttoaineet, energia- ja sähkömarkkinoiden muutokset sekä kehittyvä teknologia tarjoavat metsätaloudelle paljon hyödyntämättömiä ansaintamahdollisuuksia. MTK on eturintamassa digitaalisen toimintaympäristön kehittämisessä. Markkinainformaation hankintaa ja välittämistä jäsenille lisätään kuluttajien tarpeiden oivaltamiseksi ja tuotteistamiseksi. Nopea reagointi markkinoiden muutoksiin ja mahdollisuuksiin on jäsenten ja järjestön elinehto. Moniäänisyys on meille voimavara. Sisäinen keskustelu ja yhteistyö vahvistavat osallisuutta ja sitoutumista yhteisiin tavoitteisiin. Panostus uusiin sukupolviin, tuleviin omistajiin ja vaikuttajiin on elintärkeää järjestön jatkuvuuden takaamiseksi. On ennakkoluulottomasti etsittävä MTK:lle parhaiten sopivia jäsenyys- ja toimintamalleja, jotka houkuttelevat erityisesti nuoria. MTK on tulevaisuudessa enemmän kuin ammatillinen etujärjestö. Järjestö ei ole koskaan valmis.